Älä missaa tätä painohallinnasta vinkkiä, jonka mä jaan teille tämän videon lopussa. Eli tervetuloa mukaan meidän Kuituketo-kanavalle. Mun nimi on Jussi ja mä toimin Havupirtissä Hirvensalmella ravinto- ja tunnevalmentajana. Meidän missiona on vaikuttaa ihmisten terveyteen ja hyvinvointiin positiivisella tavalla lisäämällä hyvinvointia paremmin toimivan vatsan avulla ja auttamalla teitä rakkaat seuraajat onnistumaan elin- ja elämäntapamuutoksissa. Siksi me ollaankin lanseerattu uusi Kuituketo-valmennus, joka yhdistää ketogeenisen ruokavalion ja suoliston hyvinvointia tukevan ravitsemuksen parhaat puolet yhteen ja samaan pakettiin. Mikä on sitten ketogeeninen ruokavalio? Niin ketogeeninen ruokavalio on matalahiilihydraattinen ja korkearasvainen ruokavalio, jonka tarkoituksena on saada meidän keho polttamaan rasvaa energiaksi glukoosin sijaan. Ja miten tämä kuituketo sitten eroaa tavallisesta ketogeenisestä ruokavaliosta, niin siitä vähän seuraavassa lisää. Eli ylipainossa ei useimmitenkaan ole kyse itsekurista tai sen puutteesta, vaan eläintunteen aiheuttamasta biologisesta tarpeesta. Ja siksi tämän hetken tehokkaimmat lääkkeet, kuten paljon hehkutettu Ozempic, lisääkin nimenomaan suolistohormoneiden määrää verenkierrossa. Tässä kuituketo-valmennuksessa näitä samoja suolistohormoneita saadaan tuotettua lisää prebioottisten kuitujen avulla. Se tarkoittaa, että saat lisättyä kylläisyyden tunnetta ja suolistobakteereiden kautta tapahtuvaa positiivista vaikutusta biologisiin nälänhallintamekanismeihin. Ja sillä on valtavan positiivinen vaikutus painonhallinnassa ja sen onnistumisessa. Mitä nämä vesiliukoiset kuidut sitten on? Niin vesiliukoiset kuidut on kuituja, jotka ei imeydy ohutsuolesta ja täten lisää kalorin saantia, jonka vuoksi ne päätyy paksuun suoleen, jossa niistä tulee hyvien suolistobakteereiden ravintoa. Ja tämän johdosta ne auttaa näitä hyviä suolistobakteereita muuttumaan runsaslukuisemmiksi ja sitä kautta tuottamaan enemmän esimerkiksi tulehdusta vähentävää voihappoa. Ja ne pitää ennen kaikkea huolta siitä, että leivän himo ei pääse yllättämään ketogeenisen ruokavalion noudattajaa. Ja nämä vesiliukoiset kuidut siis lisää kylläisyyden tunnetta ja pitää ne suolistobakteerit tyytyväisinä, joiden vuoksi retkahtaminen esimerkiksi äsken mainittu leipää meistä niin monella ennen pitkään on tapahtunut. Ja sitten olisi tämmöinen esimerkkivinkki kokeiltavaksi, eli päivän pääaterioiden yhteydessä nauti psylliumrouhetta pari ruokalusikallista siihen aterian päätteeksi. Esimerkiksi aamupalalla niin munakasjuustolla ja tomaatilla, vitamiinipore, fermentoitu vihannesmehu ja pari ruokalusikallista psylliumrouhetta ja riittävästi vettä aina sillä annostuksella, että 3 desiä yhtä ruokalusikallista kohti. Ja testatkaa ja heittäkää mitä mieltä olette tästä painonhallintavinkistä hashtagillä kuituketo. Ja seuraavassa videossa mä kerron teille vähän lisää itsestäni ja omasta elämäntapamuutoksesta, jonka tarve loi tämän koko kuituketo-valmennuksen meille Havupirttiin. Nähdään seuraavan videon parissa.